Olisiko aika laittaa parveke kesäkuntoon? Nyt on kuitenkin jo toukokuun 12. päivä. Ja mulla on vielä jouluvalot täällä. Ajattelin, että olisi kiva laittaa tää parveke nyt kuntoon, koska tuli siis tällaiset parvekekalusteet, mitkä me tilattiin. Laitan teille, miltä näyttää tällä hetkellä. Tältä. Eli ei yhtään miltään. Niin laitetaan tänään toi parveke kuntoon, niin voidaan sitten viikonloppuna nauttia siellä. Viikonloppuna on Euroviisut ja se on meidän sellainen perinne, että mä hostaan meille. Mä ajattelin, että teet nyt mukaan tähän parveke kesäkuntoon projektiin, koska mä ajattelin muutenkin viikonloppuna kuvata vlogia tänne, niin pääsitte nyt jo mukaan. Joo. Okei, mä siis aloitin tämän projektin sillä, että mä otin jouluvalot pois tuolta. Koska siis mä aukasin nämä kaikki palaset tästä laatikosta, mutta ensimmäinen vaihe. Ja mä luovutan heti, jos mä en saa jotain asiaa heti, niin mä sitten luovutan. Ja mä en heti ekalla löytänyt, että mikä näistä on tuo kyseinen penkki. Ja tässä on ihan liikaa kaikkea ruuveja, niin mä vaan luovutin suosiolla ja ootan, että Niko tulee kotiin. Ja mä voisin varastosta käydä etsiä sellaisia pehmusteita tuoleihin tai semmoset, mulla on semmoset lampaavillat. Niin mä käyn ehkä etsiin ne varastosta sillä välin. Mä just katsoin Nikon viestin, kun se laittoi mulle, että joko valmis. Voi kuule, kun niitä ei ole edes vielä avattu paketista. Sori. Nyt mua kyllä harmittaa, että mihin ne on joutunut. Koska mä muistan 100% varmasti, että mulla on ollut sellainen tietty laatikko, missä on ollut. Mutta sitä koko laatikkoa ei ole täällä. Siis täältä löytyy kyllä kaikkea muuta. Löytyy kissan korvat. Löytyy myös kissan häntä. Kokin hattu. Mä löysin täältä lisää kesäkenkiä, jota mä unohtelin. Siis pitäisikö mun viedä ne tonne? Niko kyllä saa slaakin, koska mulla on niin hitaasti kenkiä. Mut pakkohan mun on noi ottaa. Sitten on tällaiset. Oh my god, totta kai mä otan nää. Tahvoo siellä vähän lytys. Sori. Ensi joulu sitten. Lopputulemaan se, että löysin 0 lampaantaljaa, mut lähdin kuitenkin 2 paria kenkiä rikkaampana tuolta. Niin puuhapete on saapunut kotiin, niin nyt alkaa kasaaminen. Täällä. No. Oho. Et yhtään osannut. En. Oli ihan järkyttävä työmaa toi niin sanotusti sohva. Oi. Kellokin on jo ton verran. Täällä on Euroviisujen semifinaali menossa ja perinteiset perheryhmän kommentit. Niklas laittoi, että näiden perusteella voitaisiin lyödä teidät tonne lavalle laulaa jotakin. Mä olin vaan, että kiitti. Me ei tosiaan saatu koottua kuin se sohva, koska sitä oli siis se oli niin järkyttävä työmaa, että ette tiedäkään. Ja meillä meni varmaan siis pari tuntia saa sekin. Niin jatketaan sitten huomenna. Hello. Mä en muista milloin viimeksi mä oon kuvannut. Ehkä silloin kun me tehtiin noita parvekekalusteita. Noi parvekekalusteet oli tosi kova työmaa saada kasattua, mutta sitten lopulta saatiin. Voin näyttää teille kohta ne. Mutta itse parveketta mä en saa valmiiksi nytten, koska ensinnäkin puuttuu kesäkukat. Ja sitten meillä oli tuolla sellainen korituoli. Sitten äitillä oli siitä semmoinen tavallaan keinuversio. Ja sitten kysyi, että halutaanko me se, niin me tehtiin vaihtokauppa. Ja eilen kun äiti tuli Ouluun, niin sen oli tarkoitus tuoda se, ja se periaatteessa toikin.
Mut se toi vaan sen patjon ja ne tangot, mut se unohti sen itse keinun tai sen korin tai sen missä istutaan. Niin mä nyt en saanut tota valmiiksi. Tää on pieni juttu, mutta kun mä oon semmonen ihminen, että mä haluan kaiken just eikä melkein, niin mä haluan kaiken heti. Kaikki pitäisi tapahtua samalla sekunnilla. Tänään on tulossa kiva päivä, koska tänään on Euroviisu-finaali, kisakatsomo. Ja sitä ennen niin meillä oli vissiin tarkoitus ainakin äitin ja Niken kanssa mennä keskustaan. Mä oon täällä nyt vähän meikkailu ja laitoin nää lämpörullat päähän. Äiti äsken soitteli, että niillä ei tarvitsekaan käydä keskustassa. Mutta mä mietin, että kävisinkö mä itse. Mua tekis vähän mieli käydä shoppailemaan. Ja toisaalta meillä on siis nyt perinteenä ollut aina toi Euroviisupingo. Niin vois keksiä jonkun kivan palkinnon siihen. Että voittaja saa. Niin ehkä mä menen käymään. Musta tuntuu, että meikki näyttää nyt ihan superhuonolta, kun on iho niin huonossa kunnossa. Se nyt ei tähän kameraan niin näy. Olen miettinyt, että haluaisitteko te tänne YouTuben puolelle jonkun meikkivideon. Mähän tykkään tehdä TikTokiin meikkivideoita näin. En oo kyllä hetken tehnyt. Johtuneen tästä mun ihosta. Kun on niin huonossa kunnossa, niin ei tunnu kivalta silleen meikata videolla. Mutta mietin, että haluaisitteko tänne YouTubeen jonkun, missä mä vähän kertoisin ehkä itsestäni tai näyttäisin mun meikkirutiinin tai joku oikeesti ehdottakaa mulle, että mitä te haluaisitte nähdä täällä. Okei, nyt tulee hyvää kiharaa. Vieläkö sais nää pysyy? Itse asiassa mä haluaisin leikata vieläkin lyhyemmäksi näitä pisimpiä. Et mulla on kerrostetut hiukset. Tässä on näitä lyhyimpiä. Ja sitten pisimmät on täällä. Niin mä haluaisin näitä pisimpiä leikata kyllä vielä lyhyemmäksi. Mä jäin nyt vähän koukkuun. Ilmeisesti tohon hiusten leikkuuseen. Okei, wow. Joo, mä jään näitä vähän selvittelemään tänne. Oli pakko laittaa noin mun etuhiukset tänne kiinni, koska ne oli niin villit ja ne tuli koko ajan mun silmille. Mun pitäisi nyt vaihtaa vaatteet ja mä ajattelin nyt mennä käymään tuolla keskustassa. En tiedä yhtään, että mitä vaatetta mä laitan ja tuolla pitäisi vissiin alkaa kohta sataa vettä. Niin näistä hiuksistahan ei ole mitään jäljellä sen jälkeen, mutta mä yritän muistaa ottaa sateenvarjon mukaan. Oikeesti kattokaa, siis Nikon toinen mummo tuli käymään meillä ekaa kertaa keskiviikkona ja se toi meille tuparilahjaksi tällaisen maljakon. Siis tää on oikeesti kaunein maljakko, mikä mulla on ikinä ollut. Oikeesti tää on niin hieno. En kestä. Haluaisin ottaa tän laukun. Mut mun on pakko ottaa oikeesti sateenvarjo mukaan. Koska tuolla alkaa sataa minä hetkenä hyvänsä. Otan sit jonkun isomman laukun. Okei. Mä olen nyt valmis. Sitten lähdetään. Täällä on ihan hirveä tuuli. Ja täällä kyllä vähän alkoi heti ripsimään vettä. No niin, mä oon saapunut kotiin. Mulla oli jotenkin niin random ostokset, että mä oikeesti hävetti ostaa ne.
Mutta kootaan nyt tää palkinto ensin. Oli niin random. Mutta tää oli siis tällainen muovinen popparikulho, koska tänne on helppo laittaa kaikki, niin mä otin tänne. Tää vähän riippuu siitä, että kuka tän voittaa. Et tässä on sit vähän erit. Jos äiti voittaa tän rasvaraamion ja sitten oli tällainen alkoholipitoinen juoma. Wow. Tosi hieno. Mut sitten jos Niklas voittaa, niin sitten näiden tilalle tulee sitten 2 energiajuomaa. Sitten ostin vähän viiniä illaksi. Ostinko mä muuta? Mä ostin yhden paijan ihan sokkona. Siis kun Kinassa oli ihan järkyttävät jonot, siis siellähän on aina, mutta siis oikeesti mä olisin joutunut jonottaa varmaan joku puoli tuntia ainakin. Niin mä en sit sovittanut tätä. Mä uskon, että tää ei voi siis olla huono. Nyt mä voisin tänään laittaa tän, jos meillä tulee lähtö johonkin. Tällainen. Okei, nyt mun pitää piilottaa nää, koska noi on tulossa tänne. Siis kattokaa, te tiedätte mun kukka-astia-obsession ehkä. Mulla on noit tollasia pikkulautasia, sit mulla on noit kulhoi. Mulla on noit 2 ja sit mulla on sininen. Ja kattokaa mitä mä löysin. Tää oli siis 2 euroa. 2 euroa. Tää on nyt hyvä mun kokoelmaan. Tää on niinku tällainen iso. Tähän voi laittaa vaikka jotain niinku tarjoilulautainen. En mä tiedä mitä muuta tästä. No vois tästä ruokaakin syödä kyllä. Joo. Mut oh my god, 2 euroa. Ois pitänyt ostaa enemmän näitä. Miksi mä en ostanut kuin 1? Hello, voiko täällä olla näppinä? Tervetuloa. Täällä oli ne Euroviisun vastaanottajista. Joo. Mikset? No niin. Nyt mennään hakee Viisu katsomaan karkit. Mullakin. Okei, nyt katsotaan hyväksyykö Niko tän mun pussin. Sille valitseman. Aha. Nyt saat arvostella tän pussin, minkä mä valitsin sulle. Osasinko mä valita? Kato, teinkö mä kotona siis? Eikö nyt? Ai heti. Joo. Ainakin 1 tosi huono on täällä. Mikä? Nää tässä. Mä otin vikana niitä, kun mä ajattelin, että sä syös mun pussista monesti ne. Mitä? Niin. En oo ikinä syönyt noita Noit liskoja. Eihän mä ikinä krokotiili. Okei, no sä voit antaa mulle, mä rakastan niitä. Juu. Mä tykkään oikeastaan näistä kaikista muista, paitsi näistä krokotiileista. Niin, ja mä voin syödä ne. Juu. Oi, aika hyvin. Kertokaa kommenteissa, että kenen pussi näyttää parhaimmalta. Jonnan pussi. Nikon pussi. Äitin pussi. Vai Niklaksen? Sulla on jotain hirveitä pinkkejä, kun Ne ois parhaita. Niin onkin rakas. niistä mulla tulee pääkosi. Miten voi tulla karkista Ja pääkipeä? sienet, vai miksi näitä sanotaan sieneksi? No. Hyvin noista tykkäät kukaan muu kuin sinä. Sä et voi olla mun äiti. Onko sulla suklaabanaani siellä? 2. Niin se on Hyi! paketti. Mutta aika hyvin mä tunnen. Kato, kun karkista on kyse, niin kyllä mä teidät tunnen kaikki. Kyllä mä olisin osannut äitillekin ottaa. Äitillä on tämmönen väritön pussi, missä on väritön, missä on aikuisten karkkeja pelkästään. Ja Nikelle on siis 100% saanut ottaa, kun sillä on vaan tämmösiä möklyjä. Lasten karkkeja. Just se sakarimanni. No niin. Syömään lapset. Syömme Mikko tän samalla.
Äiti meni nyt päiväuniin. Kello on kyllä illalla 7. Eli äiti meni päiväunille, kun se nukahtaa aina, kun me katsotaan Euroviisuja. Ja mitä se sanoo aina? Levutan silmiä. Niin, en mä nuku, mä vaan leputan silmiä ja sitten nukahta. Kello on siis jo 20:09. Mä pistin tuossa äsken saunan päälle. En kyllä ite käy, mutta Nikke aikoo käydä. Ja sitten ne missä alkaa 10 ne Euroviisut. Ja meillä on sitten suunnitelmissa lähteä äiti ja mun serkun kanssa niin käymään sitten Euroviisujen jälkeen vähän ulkona. Todennäköisesti. Nyt testataan uutta viintä. Ei maistu oikein millekään. Ei. Oli hyvä. Tänne. On aika arpoa pingalaput. Äiti oli. Suomi. Lippulapseus, Mäkö Korkkonen. Yhdellekään mahdollista pisteestä. Nyt tulee Niklaksen lemppari Suomen lisäksi. Myös Venäjän Juno Vila. Tämä on Kreikka, Akilas ja 5. Nyt tulee Suomi. Magdalena. Tämä on Suomi ja Hiekin Heidi. Meidän olisi viisaampi voittaa tää. Kiivakohdassa suoraan kameraan oli täydellinen herkku ja Suomi! Yes! No niin, täällä äiti väittää, että sillä on jo pingo. No niin, nyt tarkastus. Tuossa. Pitkä korkea nuotti, joo. Pipo päässä. Missä on puhuttu ranskan kieltä? Se Ranskan biisi. Missä modulaatio? No, melkein kaikissa biisissä. Ja sitten vaihtuu vaikka. No vittu joka biisi. No. Mistä se voi? Tässä No on onneksi voittaja. olkoon. Kiitos, reilu. Fair play. Lordi nähdä sitä, kun Suomi voittaa. Se tulee sitten. Mulla olisi 2 yhden päässä täällä. Me täällä mietitään nyt, että ketä me äänestetään. Ja viime vuonna se yksi mies, se ei saanut yhtään pistettä ja mä näen vieläkin painajaisia siitä. Aa. Mä oon tälleen näin vaan. Oho. Oo, täällä on mitali. Sitten meidän uusi perinne. Joka vuosi voittaja saa pokallin. Onko se kiertopalaki? On. Oo! Ole hyvä, kiitos. On. Ja säälipalkinto. Niklas. Sottilasi. Niin jo. Eikö hieno? Oh. Mä ostin tän silleen, että mä tykkäisin itekin tästä, jos mä voittaisin tästä. Vote the 12 points from Switzerland go to Ukraine. 12 pistettä Sveitsin ammattiraadeilta. Suomi on tällä hetkellä. 12 points go Go to... Bella Malta! Ja Malta. Estänä pelata. 2 pistettä, wow. Olisi viisaampi. No niin. Toiset tunnistavat kuka asuu. Nyt alkaa jännittää. Okei, no niin. Enää 5 maata jäljellä. Israel on johdossa 343 pistettä. Toisena Romania. See their audience points is Finland. Nyt me tarvitaan iso potti. 138 points. 138 pistettä tuli yleisöltä Suomelle. Sotaan Euroviisuihin ja mä oon tosi ylpeä Petestä. Ja Nyt toivotaan Bulgarialle voittoa. Nyt on Asun esittely. Samppaa sen peli oli. Mitä naurattaa noin paljon?
Tässä on meidän leffapesä. Nyt katsotaan petollisten finaali. Osmo meinas unohtua. Hei, oottakaa mua. En mä nyt kerro. Me lähdetään nyt käymään. Missä me mentiin käymään? Torilla. Jäätelöllä. Meidän serkun kanssa ja serkuäitin Joo.